yöä etäkatsomoille ajettavilla raveilla, minkälaisissa olosuhteissa mahdetaan huomenna mennä? Keskiviikkoiset ja marraskuiset, että lupas pientä vesisadetta. Nautitaan tästä aurinkopaisteesta. Huomenna on jotakin tihkusateita siihen iltapäivällä ja ravien alaikun. Voi olla, että jatkuu sitten niin kuin viime keskiviikkona ravien loppuun asti. Mutta sitten on vaan märempää, että olosuhteet muuten on varmaan ihan. Ensi oli jotakin pieniä pakkasia. Ehkä jopa lunta ja räntääkin. Koitetaan äyskäröjä ne pois ja otetaan ravit ihan ok-olosuhteissa, märissä tai kosteissa. Niin aika lailla tuulee joka päivä täällä. Joo. Nyt on ollut. Ei oikein tyventä päivää ollutkaan. Sitten välillä on ollut ihan järkyttävää tuulta. Huomisellekin. Mutta ei huomiselle mitään myrskyä. Ei semmoistakaan kuin viime keskiviikkona. Sadettava. Taustalla näkyy legendaarinen indikaattoritaulu, joka on tässä ollut jonkun aikaakin nyt pimeänä. Onko mitään uutisia siltä rintamalta? Joo, siitä nyt on tehty päätös, että sitä ruvetaan vähän restauroimaan käyttöön. Eli vaihdetaan LED-lampuille ja fiksataan tuo ulkokuori siitä. Jollakin tapaa sitä ei ole vielä sinänsä hirveän tarkkaa suunnitelmaa, mutta kyllä se pikkuhiljaa siitä aletaan ottamaan käyttöön sitten taas, paikalla oli, joilta tuli palautetta, että kiva se olisi olla, että sieltä näkee kuitenkin. Se, joka sitä ymmärtää, niin saa sitä infoa kuitenkin. Meinaatko hoitaa sähkötyöt itse? Totta kai, se on ihan helppoa. Ei taida ihan joka sähköasentajalta onnistua toi. No ei, tuo tekniikka on jo semmoinen, että sen niinku. Se on 70-luvulla tänne ostettu, 77 silloin tänne tuotu ja käytettynä jo tuohon pystytetty. Että ei se ihan helppoa, mutta kyllä meillä yksi on vielä tiedossa sähkömies, joka pystyy sinne jotain kortteja vielä kolvaamaan. Näillä retrohenkisillä terveisillä kohti keskiviikkoa, ei muuta kuin Juha, työn ilo. Kiitos, sitä samaa.